vuorossa. Järjestävän seuraa koirakoita. Tämäkin oli kuskina Iida Alexandersson ja Koikkeri Tsemat. Siellä jo rata tekemässä. Hienoin haettiin hienosti kepit, siellä oli koirin tarpeeksi tilaa eikä ongelmia kepillä menemässä. Pituuden haki koira ja Iidalla kaikki aika tässä ohjauksessa oikein hienosti ja hieno sokkari ennen vielä kuskia kauheasti kuskaa ja vielä yksi kyppysjätiä kyllä vai.